Moi! Mä olen Heli Haltio. Mä oon kirjoittaja ja teatterialan ihminen. Enostonelta ilmestyy nyt ensimmäinen nuorille ja nuorille aikuisille suunnattu romaani minulta. Aikaisemmin mä olen runoilija. Käynyt tällaisen ammattikirjoittajakurssin jo ennen vuosituhannen vaihdetta ja siitä asti kirjoittanut aktiivisesti, mutta on kestänyt näin monta vuotta tai vuosikymmentä, että multa alkaa niitä kirjoja ilmestyä. Tässä kirjassa on päähenkilönä Meeri, joka on nuori ja epävarma, ainakin kirjan alussa, ja hänestä tulee kirjan aikana jotain muuta, ei paljasteta mitään. Ja me ollaan yhteistuumin kustantajan ja kuvittajan kanssa päädytty siihen, että koska se on kirjoitettu minä muodossa, niin siitä tuli päiväkirjamainen myös ulkoasultaan. Eli tämän kirjan nimi on Suven korento. Se on itse asiassa kolmas nuorten romaani käsikirjoitus, mitä kirjoitin. Ne hyvin löyhästi linkkiytyi toisiinsa, eli niissä vähän piipahtelee samat henkilöt. Ja tämä Meerin tarina on kirjoitettu minä muodossa ja siksi se on varmaan helpoin ottaa vastaan, koska se on päiväkirjamainen valinta, se minä muoto. Mä oon Iiva Vilvas. Mä oon ollut tässä kirjassa kuvittajan ja graafisen suunnittelijan roolissa. Tähän kirjan kanteen tuli kirjan päähenkilö Meeri, jonka kasvot on tällaisen päivänkakkaran sisällä. Ja sitten päivänkakkarasta lähtee terälehtiä. Yhdistyy tämä kuva-aihe siihen, miten nuoret ihmiset kysyy päivänkakkaroilta, että rakastaako, eikö rakasta. Ja se taas yhdistyy mun mielestä hyvin siihen Meerin elämänvaiheeseen, mitä tässä kirjassa kuvataan. Että hän vähän silleen, mä näen hänet semmoisena ihmisenä, joka vähän niin kuin kyselee kukkasilta, että mitä mun pitäisi tehdä ja miten mun pitäisi käyttäytyä. Ja sitten tämän kirjan aikana hän sitten kasvaa tässä suhteessa. Toki se kukka myös vie ajatukset sinne romantiikkaan, mitä myös tämmöisiä sydämen asioita pohditaan kirjassa aika paljon. Sitten kirjan esilehtiin mä oon tehnyt kuvitukset, jotka esittää Meerin eli kirjan päähenkilön perheen pihamajan lattiaa. Tässä kirjassa Meeri viettää aika paljon aikaa kahden ystävänsä kanssa täällä pihamajassa. Mä ajattelin, että mä voisin tavallaan piirtää näiden tyttöjen muotokuvan sen kautta, että minkälaisia esineitä sieltä pihamajan lattialta voisi löytyä. Mä aloin miettiä omaa nuoruutta ja kyselin kavereilta, että minkälaisia esineitä siellä lattialla voisi mahdollisesti olla. Mulle tuli mieleen kaiken näköisiä asioita, mitä mä sitten otin siihen kuvaan. Ja oli hauska miettiä ja tuoda näitä tyttöjä eloon sitä kautta.